Ihan superhyvää perjantai-aamun huomenta kaikille. Mä ajattelin tänään kuvata teille My Day-video, mutta tää ei oo mikään silleen niinku ihan perus My Day. Koska mä aion elää tän päivän mun uuden OnePlus 3T Midnight Black -puhelimen kautta ja sen ehdoilla. Tässä puhelimessa on ihan superhyvä akku ja varsinkin silloin kun käyttää tällaista Dash-laturia, niin niinku puolen tunnin latauksella riittää virtaa koko päiväksi, mikä on varsinkin mulle tosi tärkeää, koska mä käytän päiväaikan puhelin niin paljon, että se on tosi tärkeää, että akku riittää. Joten tänään me ollaan hereillä niin kauan, kun mun puhelimessa riittää akkua, eli vedetään tää päivä niinku periaatteessa mun puhelimen ehdoilla. Nyt mä lähden kouluun, mutta mä en ota teitä sinne mukaan, koska koulussa ei oikein saa kuvata, joten nähdään me seuraavan kerran, kun mä tuun koulusta. No niin, hyvää päivää kaikille. Mä saavuin just koulusta. Oli tosi kiva koulupäivä. Siis mulla on 70% akkua ja mä oon ollut 8 tuntia koulussa. Mitä jos se loppuu esimerkiksi ennen 7:00? Koska mulla alkaa 7:00 näytös. Tom of Finland, Turussa. Jonne mä olen muuten pikkuhiljaa tästä kohta puoliin lähdössä. Mut eka mun ehkä pitäisi laittaa housut jalkaan. Vaikka onks housut toisaalta yliarvostettu? Pitäisikö vaan lähteä boksereina? Mä söin äsken niinku purkillisen fetaa about 5 minuutissa. Moikka Saana! Okei, mä olin melkein varma, että tää ei voi olla todellista. Tää menee just siihen kategoriaan, vain tuurejutut. Katsokaa mun farkkuja. Mun haaravälissä on hehtaarin kokoinen reikä. Niinku miten voi olla mahdollista, että mä en edes huomannut tätä? No mut onneksi mä tietämättäni osasin varautua ja ostin itselleni lohturuokaa, niin nyt ei oo niin paha mieli. Mä nukuin äsken taas sellaista superoutoa valveunta, että mä kuuntelin musiikkia, nukuin ja se musiikki pyöri koko ajan siinä unessa. Se oli jotenkin, mulla käy tulee vähän väliä, mä oon joskus avautunut tästä mun snappiin. Se on tosi häiritsevää, jotenkin sit kun herää ja tajuu silleen, aijaa, mulla ei ollutkaan Olympiastadion keikkaa, enkä mä ollutkaan Britney Spears, niin se on jotenkin vähän musertavaa. Apua, hei, tottakai. Oli vaan ihan superihana yllätys. Mä tulin just Turkuun ja täällä oli tällainen ihana ihminen minua vastassa. Onks sulla ollut kiva päivä? Joo. Okei. Okay. Täälläkin tuulee tosi paljon, mutta Porissa tuuli vielä enemmän. Mun täytyy nyt lähteä näytökseen, mutta oli kiva nähdä. Moro! Moikka! Mulle tulee aina niin hyvä fiilis, kun te tulette moikkaamaan mua. Ja se on oikeesti yksi niinku ihanimmista ja kaikista palkitsevimmista asioista, mitä niinku tässä tubettajan roolissa voi kokea. Jotenkin se, että kuulee, että tykkäätte mun videoista ja se, että kuulee, että te ootatte mua tuolla. Tai siis se ei tietenkään ole hyvä juttu, että ihmiset kylmässä ulkona mua odottaa, mutta se, että ne odottaa, se on oikeasti tosi ihanaa ja mä arvostan sitä ja mä tykkään nähdä teitä niin paljon ja en mä kestä. Mä menen nyt kauppaan, että mä saan ruokaa, koska mulla on nälkää. Mulla iskee aina ihan älytön, siis oikeesti kamala valinnanvaikeus tässä jogurttihyllyllä, koska mä rakastan jogurtteja ja mä en ikinä tiedä, minkä mä haluan. Moikka. Mä en tiedä, onks tää oikeesti niinku joku fakta, vai onks tää vaan mun omassa päässä. Mut musta tuntuu, että Turussa on oikeesti Suomen ystävällisimmät ihmiset. Jotenkin aina kun on täällä, niin tulee vaan... Onks se totta? Se on kuulemma myös totta. Paikallinen puhuu. Nyt kun on laukku toisessa kädessä ja kamera toisessa kädessä, niin... täytyy käyttää vähän ninjaliikkeitä. Nyt seuraa päivän jännittävä osio. Nimittäin, onko herra ja rouva leskenlehdet vielä paikalla? Mä kävelin tästä viimeksi about 2 viikkoa sitten ja täällä oli super paljon leskenlehtiä. Tai ei niitä nyt ollut super paljon. Ehkä 3. Mut silti se oli ihan selkeä kevään merkki. Ja mä haluan tietää, että onko ne vieläkin täällä, vaikka tässä välissä on niinku tyyli ehtinyt sataa lunta ja räntää. Koska olemme Suomessa ja Suomen kesä 2017 ei varmaan ikinä saavu. Vaikka nyt täällä on kyllä ihan superlämmin, musta tuntuu, että saattaa olla jopa +10 tai enemmän. Täällä he ovat edelleen. Ja ne on lisääntynyt, niitä on enemmän kuin viimeksi. Toivo on ja kesä tulee! Woo! Mä eka luulin, että oli joku vitsi, että täällä
niin kuin olisi mukana jotain räjäytteitä. Mut sit mä näin kerran näin, kun tää avattiin ja siellä oli oikeasti joku pommi. Onks mun turvallista olla täällä? Mille menee? Kohtalkaa esitys. Tuula! Mitäs sano, pitäisikö laittaa mun tukka? Kyllä. Nyt antaa tukka. Sillä aikaa, kun te olette olleet tuolla jossain mun kamojen pohjalla, niin mä oon ehtinyt vaihtaa itteni mun roolihenkilön asuun ja ehtinyt käymään myös lavalla. Ja tää näytelmä on mun osaltani aika lailla tässä jännät hetket, sillä mun puhelimessa on about 40% akkua. Ja mulla on nyt tässä niinku melkein 2 tunnin tauko ennen loppukiitoksia. Ja mulla on vielä yksi kohtaus tuolla lopussa, joten mä tuun käyttämään sitä tosi paljon. Nyt täytyy vaan katsoa ja toivoa, että akku kestää. Tää peli on ihan superkoukuttava, mutta mä en oo tässä vaan ihan hirveen hyvä. Oho. No niin, mä saavuin just kämpille. Mä oon ihan sikaväsynyt. Ja mä en tosta matkalta pystynyt kuvaamaan mitään, koska mun kamerassa loppui akku. Mä en ikinä näytösten jälkeen saa unta. Mä en tiedä missä johtuu. Mä ehkä käyn niin kuin jollain näytöskierroksilla tai mulla on jotain adrenaliinia. Mä en osaa sanoa adrenaliini. En mä osaa sanoa sitä. Mut jotain niin kuin näytöshaippia mulla on päällä, niin mä en ikinä saa unta. Ja se on super ärsyttävää, koska mä joudun makaamaan joku 2 tuntia sängyssä ennen kuin mä saan unta. Mutta mä tosiaan oon aika väsynyt, että mä voisin nyt yrittää alkaa nukkumaan. Mut hei, otetaan viimeinen tsekkaus, kuinka paljon mulla on akkua. Mulla on 13% akkua, mikä tarkoittaa sitä, että päivä puhelimen ehdoilla onnistui täydellisesti. Ja mikä siinä? Ei kai siinä mitään. Kiva, että olitte mukana mun päivässä. Nähdään me ensi kerralla. Paina tykkäystä, jos tykkäsit. Tilaa tää kanava. Ja hei, mun on muuten pakko sanoa. Mä vähän tänään testasin, kun mä tulin himaan. Tehän niinku kulmakarvoja. Mä vähän piirsin tai väritin tai jotain. Mä en oikein tiedä. Mutta miltä tää teidän mielestä näyttää? Mä jotenkin itse tykkään. Kommentoikaa vaikka alas. Mut ei kai mitään. Nähdään me seuraavassa videossa. Moikka!